boy, Parker. Ay, yo, oh.
supo scratch. O gostare supo. Ya la bajo mi chapita. O mi chaval u. Niin on. Kyllä! Semmosta se on. Semmostako se on? Eikö tule paikana lappu tohti nousta perhana? Ressu kovaa sanaa sanoo. Tue potaatti nouse. Niin on. Kyllä se on sem. Eläpä huuva. Eikö potaatti nouse alas? Kovaan sanan sanoo. Semmosta se on. Älä huuva. Älä huuva. Ressu. Miten nää huuva? Mikä se on uko? Karva sillä pois. Mikä se on uko? Mikä se on? Uko. Karva sillä pois. Tuppos koira. Elää huuva, ressu.